No niin, piti oikein hymyillä tähän alkuun. Moikka, minun nimeni on Tapani Mansikkala ja minä olen ollut LPOn netin asiakas varmaan 10 vuotta, ehkä vähän enemmänkin, en ihan tarkkaan muista. Ja se paikka, missä sitä käytän, on Kesämäkillä Emäsalossa, jossa signaali tulee vähän niin kuin puhelinlangat tuolla puhelintolppien kautta lankoja myöten kaapelina. Sekä netti että telkkari. Hyvin on toiminut enimmäkseen, ja sitten kun on tullut jotain ongelmaa, on sattunut 2-3 kertaa, niin apu on ollut äkkiä paikalla. Enpä muista, että olisi kestänyt paljon puolta tuntia kauempaa, kun mies on ilmestynyt oven taakse ja ryhtynyt toimiin. Kerran vaihdettiin rautteri, kun siinä oli joku semmoinen vika, että vanha ei sitten enää kelvannutkaan. Joskus on ollut siellä kaapelin jakoboksissa joku ongelma ja se on hoidettu. Ja joskus olen soitellut sitten neuvontaan ja neuvoja on saanut nopsaan taikka sitten pienen odottelun jälkeen, jopa viikonloppuna. Ja tämä on minusta aivan erinomaista palvelua, erinomaista varsinkin siksi, että se ei maksa mitään. Jopa tuo rautteri vaihdettiin ilman, että tarvitsi siitä maksaa, kun mulla on Porvoossa kaupunkiasunnossa erään suuren suomalaisen toimijan verkkoyhteydet siellä, niin pelkästään se, että jos haluat internetin asuntoosi, joudut itse ostamaan routerin. Ja jos haluat neuvontaa, niin se maksaa, se maksaa ihan turhan paljon per minuutti. Eli näillä kokemuksilla, hyvät kokemukset LPO-netistä. Moikka!